No niin, morjesta kaikille Kalastajan kanavalta. Joka keväinen puheenaihe nostaa päätä, että miten tehdä itselle sopiva ja soiva peruke hauen kalastukseen. Ja tässä tänään keskustelin aiheesta fluorokarboni ja ajattelin nyt muutamalla sanalla ja tavalla demonstroida, miten helposti saa tehtyä fluorokarbon perukkeen niin vesillä kuin tällään kotioloissakin. Eli lähtökohtaisesti materiaalit on aika yksinkertaiset. Laadukasta, noin millin vahvusta fluorokarbonia. Tässä on muistaakseni Berklin Big Gamea paksuudessa 1,05 milliä. Tämä on tosi hyvä sen takia, että tässä on pikkasen kovempi pinta kuin monessa muussa. Lisäksi näitä löytyy melkein kaikilta mainstream-valmistajilta omat materiaalit, mutta riittävän paksua ja vahvaa. Ja homma lähtee liikkeelle siitä, että otetaan, no mä itse leikkaan noin 60 senttiä siitä, kun solmut varastetaan pois, niin se lyhenee sitten sopivasti, sopiva pätkä peruketta. Sitten tässä voi hifistellä tai olla hifistelemättä, eli itse käytän tuommoisia kumihelmiä suojaamaan kärkirengasta ja keräämään vähän pientä roskaa vedestä mahdollisesti ennen kuin ne törmää vieheeseen. Eli pujotetaan siimaan tuo kumihelmi. Katsotaan, toimiiko sihti. Sinne se meni. Sitten otetaan fluorokarbon peruke ja siima päällekkäin ja käytetään solmua, joka tunnetaan nimellä tuplauni. Eli unisolmu jatkettuna molempiin päihin. Ja mä teen tämän aina sillain, että mä sidon, kun tässä on kaksi todella eri paksusta materiaalia nyt kyseessä, niin sidon sillain, että mä teen tähän fluorokarbon päähän kaksi lenkkiä. Näin. Ja kun tää on tosi tiukkaa tää tavara, niin tätä ei sormilla pysty kiristämään, niin silloin astuu nämä pihdit kuvaan. Eli tiukka ote molemmista päistä ja solmu kireelle. Ja viitaten siihen eri paksuisiin materiaaleihin, että nyt kun ruvetaan tekemään toista päätä, niin tänne täytyy näitä lenkkejä tehdä selkeästi enemmän. Ja mä oon nyt itse tehnyt sillä, että mä teen 10 lenkillä. Eli 10 kertaa pujotetaan siima tuosta omasta lenkistään läpi. Ja tulipahan jätettyä vähän lyhyt pätkä noinikkäästi. Sitten napataan sieltä siiman päästä kans pihdellä kiinni ja kiristetään alulle. Ja sitten kun se on alulla, niin sitten kostutetaan pikkasen. Ja kiristetään loppu, että siitä solmus tulee tiivis. Ja sen jälkeen otetaan molemmista päistä sekä siimasta että perukkeesta kiinni ja vedetään tuo solmu tosi tiukalle. Tässä kannattaa varoa käsiä, toi kuitusiima aika pirullista uppoamaan tuohon omaankin lihaan, jos sen liian tiukkaa nykii. Siinä meillä on nyt aika nätti nippu käytössä. Ja nyt seuraava operaatio on sitten leikataan nämä hännät pois. Ylimääräiset pätkät. Ja sitten tulee se hifistelyvaihe. Tämän voi jättää ihan hyvin tähänkin vaiheeseen. Tämä ei tarvi mitään muuta. Tämä varmasti kestää. Mutta se mitä mä itse yleensä teen, jos kotiolois varsinkin tekee, niin laitan tipan pikaliimaa tuohon solmuun. Että se vähän vulkanoi sitä ja pitää sen niin kuin kasassa. Ja sen jälkeen, kun se tippa pikaliima on siihen laitettu, niin vedetään tuo kumihelmi siihen solmun päälle vielä siten, että se todellakin liimaantuu ja nappaa siihen kiinni. Noin. Eli siinä on nyt niin sanotusti siiman ja perukkeen liitos. Ei tarvita leikareita, ei tarvita mitään, mitkä lisää painoa, vaan tämä on käytännössä painoton liitos. Sitten mennään sinne lukkopäähän. Tässä nyt on tällaisia perinteisiä crosslock-mallisia. Mä tykkään näitä itse käyttää, nämä on tosi helppo avata kohmeisillakin sormilla. Ja tää pääsolmu, mä käytän itse tässä clinch-solmua. Klassinen kalamiesten laajalti tuntema solmu, eli käytännössä lukosta läpi siima. Simppelisti yksi, kaksi ja kolme kierrosta ympäri. Ja sen jälkeen pujotus tuolta lenkistä. Tässä solmussa on nyt tärkeää tämä kiristäminen. Tästä tulee aika rujon näköinen nippu, jos se kiristetään väärin. Eli täältä päästä vedetään vaan ihan alulle sillä, että se pysyy kasassa toi siima. Mutta se kiristys tapahtuu oikeasti lukosta tiukasti kiinni pitämällä.
ja kunnon ote tuosta perukemateriaalista kiinni ja sit saa vetää oikeesti lujaa. Se ei vieläkään mennyt kiinni. Tää on niinku, tässä saa tiukasti kiskoa. Noin. Ja sattuu käteen. Mut siihenkin tulee varsin sievä ja siisti nippu. Ja tällä sama kuin tuo toisessa päässä, ylimääräinen häntä pois. Ja tippa pikaliimaa perään, niin se varmasti kestää. Kaikissa olosuhteissa ja kaikkien kalojen kanssa. Noin. Simple as that. Kiitos.